Ammattiopistolla on Joensuun oopperayhdistyksen kanssa ollut aiemminkin tämmöisiä projekteja. Itse olin 2 vuotta sitten taikahuiluproduktiossa mukana, se oli samanlainen. Meidän työnä on maskeerata ja kammata nämä oopperan solistit, kuoro ja tanssijat, eli nämä esiintyjät, jotka tässä oopperassa esiintyy, niin laitetaan hiukset ja meikit. No aika monta peruukkia, perukkien pohjia ja sitten naissolisteille on niin kuin laine. Kampauksia. Vähän partaa maskeerataan ja sellaisia töitä. No ja meikit on aika erilaisia, mitä on totuttu tekemään yleensä itselle tai muutenkin paljon voimakkaampia. Valmistaudut on sillä tavalla, että minä olen ensin ollut yhteyksissä ohjaajan ja puvustajan kanssa ja suunnitellut näitä maskeja ja tyyliä. Ja sitten on koulussa opiskelijoiden kanssa haettu vähän ideoita, minkälaisia tiedettiin, mille suunnilleen vuosiluvulle sijoittuu ja minkälaiseen ympäristöön. Ja sitten on haettu vähän niitä ideoita yhdessä opiskelijoiden kanssa koulussa ja keskusteltu niistä sitten Facebookissa. Meillä on semmoinen ryhmä ja sitten itse olen keskustellut myös justkin niin puvustajan ja ohjaajan kanssa näistä ideoista. Ja sitten me on koululla harjoiteltu harjoituspäihin ja toisillemme meikattu ja laitettu ja harjoiteltu parran kiinnittämistä. Ja nyt ollaan sitten toista kertaa päästy sitten solisteja laittamaan ihan tänne harjoituksiin, että ihan tosi toimiin. Jännittävää oli ainakin alkuun. Aikataulutus oli vähän hankalaa, mutta nopeasti meillä on mennyt. Hyvin on mennyt kaikki hommat. Nyt alkaa olla jo kaikilla vähän semmoiset omat vastuut, missä niinku, mikä on se oma mukavuusalue ehkä, missä toimia ja osataan niinku saumattomasti sitten hoitaa niitä hommia. No ne peruskampaamisen taidot ja meikkaamisen taidothan on toki opittu siellä koulussa, että ehkä tässä isompana arvona on se tiiminä toimimisen oppiminen ja sitten tämmöisen niin kuin taiteellisen niin kuin ryhmän osana toimiminen. No just, että toimimista kaikkien kanssa ja jokainen on oma persoona, että kohdata erilaiset ihmiset. Puhumattakaan sitten tämä niin kuin lavameikki esimerkiksi ja lavalla olevat kampaukset, niin nehän on ihan erilaiset kuin mitä me arkeen tehtäisiin, että täytyy sitten ymmärtää sitä, miltä se näyttää sinne katsomoon saakka, että vähän sillä tavalla erilaista kulmaa tähän ammattiin. Varsinkin just, että kun tänne on päästy tekemään, niin on selkeytynyt oma se, että aikataulutus ja just, että joka kerta paremmin. Mutta just tämä ehkä tämä ryhmässä toimiminen ja yksi, mikä on tosi suuri asia, niin paineensietokyky. Se on kyllä semmoinen, mitä täällä testataan tosi kovasti, että semmoista ei voi opettaa luokkahuoneessa.